Todi, vihdoin alkaa. Kello on siis tosiaan 4:30 aamulla tällä hetkellä. Mä oon mennyt nukkumaan tos... Ei kun ai niin, mä en oo mennyt nukkumaan. Mä tosiaan editoin tähän asti. Tässä noin säädin kaikkea muuta kivaa. Kello nyt oli näin paljon. Mä nyt oon vielä hereillä. Niin kyllä mä nyt kuvaan tästäkin tän reaktiovideon. Mut siis, koska kello on näin paljon, mä en jaksa yrittää olla äänekäs, kun kaikki muut nukkuu. Mä haluan ite nähdä tota uuden Elder Scrolls. Mä haluan nähdä Elder Scrolls 6, jos sitä tuli, niin sit mä oon valvonut ihan turhaa tähän asti, mutta vois mennä nukkumaan suoraan, ettei vaan nää muut pelit oikein sinne kiinnosta. Mut katsotaan, ollaan toivekkaita. We're starting with a game that we announced a few weeks ago to our friends at Walmart Canada. Ah, niin tosiaan, joo, mikä tää juttu on, mut niin. Walmart taisi liikata ton pelin. Älä nyt sano, että heittää joku live heavy bandin tänne. Voi Jeesus, mä yritän nukkua mieluummin. Voi Jeesus, lopettakaa jo! Hyvänen aikana on soittanut joku 5 minuuttia varmaan kohta tässä oikeesti. Kiitos! Siis toi näyttää oikeesti aika hyvältä peliltä. Mä perron silleen puheen, niin kun mä menin heti aluksi sanoa, ettei mua tää juurikaan kiinnosta, mutta tää näyttää aika perhaan kivalta. Mä en tykkään noista tyypeistä erityisemmin. Mut... Voi vähäks tää on siistiä. Siis en mä nois niinku tykkää, että nää kaikki on tällaisia ihme punk-tyyppejä, kaikki on niinku mouhaakit ja semmoset hirveet kampaukset tälleen. Mut tää tappelu näyttää hullu läpältä. Kaikki tällaisia gadgetteja, että sä pystyt vaan heittelemään tässä hattuja. Nää äijät vaan räjähtelee. Tää on ihan seko päästä tää tappelukin. Tää näyttää erittäin niinku hauskalta toiminnalta. Kai tossa on kooppi. Jos tässä pystyy pelaamaan kaverinkaan, niin sit olisi ihan niinku erittäin kova juttu. Tää näyttää niinku just sellaista, että kaverinkaan riehuminen olisi parasta. Keväällä 2019. Muuten tosi jees, paitsi että mä oon siinä kohtaa indis. Okei, kirjaa uploadei koko ajan. No mäkin tekisin. Vaikka Doomia! Jota, onks tää uusi Doomi? Onko uusi Doomi? Yes! Yes! Siis mä tykkään Doomin vauhdista ja sellaiset sekopäisyydestä. Mut sit jos pelastella samalla vauhdilla toisia ihmisiä vastaan, niinku tällaisessa Quakeissa, niin tässä ottais niin pahasti dunkkua, että en mä siitä tykkäis. Tässä ei saa niinku keskittyä ainakaan. Mä en pysty keskittynyt nopeista ahdista, niin sen takia nää Quakeit ei oo oikein mun juttu. Ihan läpäästi tehty tuo traileri, mutta Prey ei kiinnostunut silloin, kun se julkaistiin. Eikä oikeastaan kiinnosta nytkään. Asi, tässä on perhän hyvät musiikit, sopii tähän. Mun meni varmaan puolet tosta trailista ohi, kun mä kiinnitin huomioon tohon musiikkiin. Set in the 1980s in Paris, Wolfenstein Youngblood pushes the story forward. Sitä on niinku kasuaalista, voi yhtäkkiä julkaisu uuden Wolfenstein pelin vai? Ne on suunniteltu tän pelin ja ne tietää tarinaa ja tälleen, mutta en mä usko, että niillä on gameplaytä vielä valmiina. Mut ensi vuonna kuitenkin tulossa. Yllättävän äkkiä ne on saanut ton tehtyä. Hi. I'm also excited to announce a new Wolfenstein VR game. Niin siis mullahan on toi PlayStation VR headsetti. Ping ping PlayStation Suomi. Jos saatte ilmaisia pelikopioita, niin mä voin ihan mielelläni pelata. Siis tää on erittäin positiivista, kun alkaa tässä kohtaa, kun ei ole mennyt 50 minuuttiakaan, niin alkaa puhua Falloutista. Se meinaa sitä, että joko tää on viimeinen, ja mä pääsen nukkumaan, tai sitten tämän jälkeen tulee vielä yksi iso surprise, ja se loppuu siihen. Mutta kuitenkin tää ei enää kestä hirveän pitkään. Näin turhaa yritä venyttää tätä ja estää mun nukkumaan menoa aikaa sen takia. We're all here. But we know that most of you came here for one thing.
Thank you. Kaikki alkoi taputtaa. I belong West Virginia. Teikö minä vaan joku lyriks jutka, että voi laulaa tässä messissä? Ei mua tähän muuten kiinnosta. Siis itse asiassa kyllä mä jostain itselleni voisin aikaa repiä, jos mä saisin jonkun kaverin pelaamaan tätä kanssa. Mut silloin mun pitäisi repiä sekä itselleni että kaverilleni aikaa, niin tulee olemaan ongelmia. Koska tää kooppi meinaa näyttää oikeesti aika hauskalta. Eikö vaan aika hauskalta, vaan itseasiassa tosi hauskalta. Sitten verran tuon läppää, kun tos voi vaan nukettaa jotain paikkoja paskaaks. And we also know that all of you love our special editions. And we have an awesome collector's edition for you. It starts with a map of the world that glows in the fucking dark. Siis sulla tulee oikeesti tämmönen käytettävä maski, missä on taskulampu ja äänenmuokkaa ja... Mitä hittoa? Mitä hittoa? Pelin mukana. Se tulee aika pian. Siis mä oon perunut puheen joku 3 kertaa tän päivän aikana näistä tuosta, että tota... Eka mä perun kelasin aluksi, mä en kuvaa sitä ollenkaan, menisin nukkuu. Peruin puheeni. Kelasin, että Rage 2 tulee olemaan huono peli. Peruin puheeni. Kelasin, että tää Fallout on vähän sellainen meh. Peruin senkin. Minkä hemmetin laittaa iPhoneille? And we've been building it. It is called The Elder Scrolls Blades. Elder Scrolls peli puhelimella. Mitä? Like Fallout Shelter. Siis tää on niinku oikeesti tämmönen Elder Scrolls peli puhelimelle. Mitä? And it's not just dungeons. It's incredible outdoor areas. Mitä? Tuo näyttää perkuleen hyvältä. And plays incredible. You'll unlock new NPCs, quests, and more. Siis sä voit tehdä oman kaupungin meidän sieltä tällaisiin niinku juttuihin, niinku tehtäviin. Sä voit käydä kaupoissa ja... Siis sä voit valita miltä se näyttää. Sä voit lisätä ite noita ja se näyttää perään hyvältä muutenkin. Siis te tekee uuden pelisarjan ja tälleen. Mut ei mitään jo mitä toi on niinku, jota avaruusmatkailuu. Elder Scrolls 6. Yes! Tätä on pyydetty! Vielä toi Elder Scrolls 6. Se oli ihan pelkästään sen takia, että olisi ollut vörtti valvoa tänään, niin mä en oo pettynyt ollenkaan, että mä valvoin tähän asti. Hei, kiitti kun katsoitte ja kiva kun katsotte multa tätä näin. Arvostatte sitä, että mä oon herännyt täällä kello on pian 6 aamulla. Voi vitti, ihan pitäis mennä nukkua. Mut joo, herännyt niinku, tai en oo herännyt vaan valvonut tähän asti. Mut joo, eikä mulla on muuta mun puolesta, vaan että moikka moi.